pistetäänpä suvaaksemme jo siitä äänettämään. Torstai sumuu sumuinen aamu. Eiliset havukujut on jousilla ja tuoda tässä tehtaalle tosiaan kipaa. Täällä on pinu niin valakosena maisema, kun on lussalla on nyt on 5 astetta pakkasta täällä Kaaliksissa. Melko valakoset on koivut kuurottunut. Joo, niin jättää tuota nosturia tuohon, siihen tuli sen verran. Mitähän minä olen 51 ja 300. Mitä siihen tuli, niin se on pahimmolle tämä nosturi jättää. Eipä siinä. Ei ole kuin jättää. Lähtee suoressa käymään ainakin pari kertaa. Kuusi tukkia, kun se piti ajaa tänä päivänä tuonne junaraan varten. Ja vissiin junalla lähtee jonnekin. Täällä joku tota... Eikö ne vanha ja kyllä, että eihän sitä vaan lumi sulanut, niin näytti niin oudolta. Mitäpä se huuteli. Kuusen tukkia, joo. Katsotaan, onko siinä tuossa ketäänhän tuossa bensamittarilla. Siihen puottas tuon vinssi. Eihän siinä oo nyt. Kohta on, kun minä ajan. Vähän kauempaa koukataan tuolta, että se tuo kärry jää reilusti tuonne vähän niin keskemmälle. Ei tarvi ajaa sitten niin piru pitkälle tuonne keulla. Siis kun tulee tankille, niin se sopii tuosta. Keula eestä menee. No. Mitä minä nyt tuota teli-akselin nappia oikein painan. Sopii ihan siitä, että onko sitä ennen ainakin sopinut kulkemaan. Miksi ei nyt? Oho, joo, eilettäin kiristeli siinä rasvauksen yhteydessä, niin tuo ylettimen kettingin oli vähän löyhällä. Ja nyt on varmaan alkaa haaveilemaan tuota yletin remonttia, se alkaa niin. Saatana, no nyt tietenkin jäässä. En pannu rasvaa näihin, mutta ei se ollut. Vähän oli.
Alkaa niin perkele venymään. Jatkuvasti kirjaa. Missä se on se lukkonappi tuossa? No, mihin suuntaan? Jaa, tämähän meni nyt rauhalliseksi, kun tuota vaihtovat se. Venttiin. Sen ulommassa ei tule. Väärä tukijalka. Perkelikkö, ne on väärin päin tässä kaakosäätimessä nämä. Veitän vähän sylinterille tiukalle, niin se... Väärässä järjestyksessä vähän nämä tukijalat. Pitääkö tähän kirveksiä käyttää hakemaan? Kirveksi ja hakke. Eilen niin komiasti pyöri, kun minä tämän. Niin se pyöri nytkin, oli vaan jääty. Jees. Hallille jo laito tenttua letkuihin minä, että tuota... Oho. Lähtee nuo pikaliittimet varmasti irti. No, mihin suuntaan sitten? Turratetaanpa siitä tuota... Ensin löysät pois. Noin. Hantaki kiinni. Letkut mäkee. Missä se on se lukkona status tuossa? No, jumeksen. No, missä se on? Tuu. No. Onhan tuo ennen lähtenyt ja nyt ei millään. Puistetaan mä samalla työvalo tuosta, kun se tuolla vähän piilossa. Semmonen oli se. Oho. Kunnan mä siitä... Eikö se sammunut kattoo kaakossa? Se on kahtamassa samalla, joko se nostaa noita jousia. Onko sillä lunta tarttunut perässä? Ei oo, ei tarvi puhistella. Mietin näkyykö se kuin hyvin tuossa. Ei se tarvitse tämmösen kurvaa vaan ja vähän pukkaa perseellä tuonne, niin sen saapii. Jättää, eikä sitä tarvitse tietenkään linkkuunkaan pukata, kun sä pystyt vaikka ihan luotin suorana koko veden jättämään. Näin se on vaan vähän nopeampi. Sitten siitä lähet, jotka on linkkuun jättänyt nosturia.
vasemmalle tiukka käännös. Kärry meni varmaan, minä luulin, että 1.5 metrin päästä. Nosturi. Joskus on jättänyt tähänkin nosturi. Tähän on vaan kurvannut ja tuonne vallin päälle jättänyt puominnokai. No perkele, sieltähän tulee. Henkilö vaan. Melkein olisi pitänyt eteen ai. Melkein olisi pitänyt eteen ai. No aamulla tahtoo olla niin saatana hittaata liikkumaan nämä henkilöautot. Tumma keli. Tumma asfaltti, niin hän luulee, että se on peiliä. Siinä mielessä hyvä nyt, kun sitä ei tarvitse tuota jatkuvasti olla hankaamassa noita puita. No tuolle enemmältä Övertarni oli, tulin tuolta Korpilompulosta, niin ne oli se hiekkaa laitettu, ne oli nyt laitoihin lentänyt se hiekka, mitä siihen oli laitettu. Saatana oli liuka. Vähänkään semmoisen vejätys kohdassa jo, sitten jos kurvaan käänti tai vetonen kävi vähän keväällä, niin heti rupesi tyhjää lyömään. Ei tarvinnut paljon kallistaa. Kato, täällä on uusi vaaka on käytössä näkkiä. En tiedä mikä siinä oli, kun ne, se on pari viikkoa ollut tuota kepit sinä, no tolopat ees, että ei saa aijas. Onko se nyt se toinen vaaka? Pimeennossa sitten, siitä pannaan manuaali ykkönen päällensä. Jämpti 5 kilometriä tunnissa. Ei, kyllä se on molemmin puoli on, kun vaatat käytössä nekki. No, minäpä lähden mittaamaan. Purkautumaan. No joo, nytpä se on tuota lasti kipaattu. Vinssi perä ja lyö vähän kaasuöljyä tankki. Ja jaa. Ice Road Truckers hommat kutsu. Kyllä taas eilen illalla nämä 3-4 minuuttia, kun minä katon rekkakuskit jäällä ohjelmaa, niin ei se oli lähettävä särkylääke ottamaan, ei se alako särkemään, niin mahdoton päätä se touhu. Hyi kaikki. No tulihan, että tulihan ne lopulliset kuitit matkaan, vaan tulihan niitä saatana kauhean nipputa. Mulla 3 erän puut oli kyyvissä, niin täältä tulee 6 lappua kerralla, jos se tuota, ei tarvii tyhjän vaakaa käydä ottamassa. Kun sehän antaa ensin nuo ennakkolaput ja sitten antaa vasta ne oikeat mittakuitit. Lopulliset mittakuitit, missä näkyy niin tyhjä painokin.
Suori hommia. Oo, jospa se olisi kuivunut se pinta, että se on. On ne siltä yö ajanut taas. Mutta ei oo sitä vettä kovin paljon siinä. Tai että se olisi kuivunut, että se tuota jäätys vielä sen tie kunnolla. Kuitenkin pitää sillä niin mahdollista. Niin maat on vielä kulkea, että se. Ihan mahdoton. Siinä on vissiin tuomiolle lähtenyt joku, kun on jäänyt tiellä, että autako oikein lippusiima laitettu siihen, että on tarkistettu. Ei teillä kyllä pitäisi kettä olla, kun tankilla ei oo. Ei ollut yhtään ruotsalaista autoa tuota tehtaan. Suomesta oli kylläkin. Voi vittu, niin tämä liian pitkä. Niitä ne pitää koukata tältä mahdollisimman. Kaukaa, että se tuo kärry jääpi tuonne reunaan. Missä se näkyy se entinen pokiakseli ja lääkitys? Annaanko siitä rattaita alas? Se meni käsijarru päähän. No, miksi se ei löysä tässä? Joko se alkaisi olla sillä päin? Siitä hantakit auki. Kraneelle. Mennäänpä sylinteri keskelle. Sitten ryhtää panna yletin päälle. Työntää vähän se otti tuo. Tuohon tuo auton holokkiin kiinni. Ei mennä. Noija. Oli nappula virhe se. Oho. No, liikuppa. Jääkaappi liikuu, liikettä liikuu. Noin. Siitä sähköpiuha, kun on yksinäinen. Sitten letku nippuu. Siitä vielä keulalukko. Keulalukko kiinni. Ota nyt tässä levittää tuo. Miksi se tekee ton vastapalan? Tuo saatana heti surisee täältä. Oveen aukas. Mökin minä paan. Eikö tuolta? Mäkin minä opaan kyllä heti lämpiä. Kerkeä lämmetä ennen kuin suoreen mennä. Pitääkö siihen laittaa vähän menovettä?
Mitähän se minä en laskenut, kun se kolme eri kuittia tuli laskenut tuota, mitä se oli. Se oli joku 50, se oli aika äkkiä vaan kahta, niin 51 tonnia aika lailla. Pumppu 1. Pitääkö se ottaa tuo? Tuo. Ei mitä minä tuota, otanko se kanisteri? Perkele, että sitä on palovana. Laitetaan vähän sen tuonne. Tämä on vähän paha, kun tässä on tämä iso pistoli vaan. Sitten kun sieltä tulisi sopivasti, niin se ruutaa yli tuosta. Vaan nyt sattuu semmonen hyvä asento kaasukahvalle, niin ei ruiki yli. Oho, no nyt se menikö minä kanssa. Eikö se alkaa vissiin vaahtoa tulla? No silloin milloin minä viime viikolla? Filmasin, oliko se torstaahan se on? Tankkasin viimeksi. Täällähän semmonen käry haisee. Lähti vepaasto päällä. Varttitankki siellä oli, no se menee justiinsa. Vajaa vitoon. Jaha, jo on keltaiseksi muuttunut perkele tämä aihe. Siihen on sammalia ja rehuja puristettu sekka. Viime viikolla kun tankkasin, niin se oli kirkasta ainetta vielä. No vai eihän niitä enää ole pakkasi. 30 pakkasi. Ei se ihan täyteen tullut tuohon, mutta on siinä nyt taas viikoksi. No, eikä täällä ollut niin pehmyttä hankkeen. Saa vihan katsottua. Mitä lääkki yli, tuosta niin pohjassa. Sehän on kuukausi. Mitä tässä kuukausi? Eteenpäin, niin se on vuoden ollut mulla perässä tuo kärri. Silloin pari viikkoa veji silloin joulun alla, kun se oli. Sitä puhdeslävin kärryä, mikä tässä oli alkuperäisenä perässä. Hiekottajat Lapio ihan tää, että oli yöllä kirjoittanut tuolla meidän ryhmässä yksi, että melko liukkaaksi menneet mutkat ja mä jäin sille saaritielle tai siinä kesätielle. Otinpahan täyvet lootat, jos sinne ei satu hiekkaa tulemaan tai saat tilattua kettä hiekottamaan. Joo. Ei se on suolapaskassa tuo ikkuna. Olikohan se 51, 208 vai miten voi 308? On tyhjää sitä perkele lirruttaa, kun se on tankattava kuitenkin. Iltapäivällä lissi. 322. Tuo jo ottaa tuo kuorma erittelyviikko tuosta.
kormaerittelyvihko mäkeen. Oikein odottaa ruokatuntia, kun minä tuota eilen tekasin semmosen, mitä löydät jääkaapista, makaronilaatikon. Normi makaronilaatikko tummilla makaroneilla. Sen verran laiskus istin, enkä olekaan makaronina raakana, pistin vaan vuokkoja. 12 tuntia annalla parisattaa astetta. Katsotaan, minä vaan haluan tietää, että saapii tuon vaakalla. 2, 3, 2, 4, 10, 11. No taipu, tietä. 17, 18. 55,3, ehkä se kun 700 sen valehteli. Valehteli joo. No. Suunnalle. Täältä vissi oli haettu tuota nuo. Ei oo kaikki haettu pois. Nythän ei oo 7 päin. 4, 9, 4, 8, 4, 3, 2, 2 ja KBG. Karspori. Sittenhän se ei joku lähtee tuossa iskettämään. Vepasto oli päällä. Tai vepasto. Henkilö vaan on tulukko. Vähän jarruttakaa. No joo, minä palaan kyselemään sen kuusitukkihomman tuolta johtoportaakosta, niin tuota. Aletaanko niitä heti ajamaan vai nyt? No joo. Piti tulla täältä saaressa, niin eri haaralta tuli hakemaan, kun tuli tuolla suoralla niin monta autoa. Mettäkoneen miehet sanoi, että joo, siinä on välikääntöpaikka. Päivä, kun tuolla kääntöpaikalla oli kampetta, niin saatanasti huolto. Tuo mettäkonekorjaaja oli siellä, sopinut sielläkään. Siitä peruutiin. Kärryn pukkasin tuonne perseen ja keula oli tuossa. Siitä justiinsa kääntyi. Tuolla oli kanto, ettei pystynyt tuonne dollia vetämään ja tuolla on kans kantoja. Pystynyt takarattaata sieltä vetämään. Vääntänyt jotain. Sitten piti takaisin peruuttaa tuosta. Tuosta tuo 90 ja tarkkahan se oli tulla kuin perkele. Kiviä ja vaikka mitä tuossa. Vai me täällä on. Oi, helvetti, kun röyhtästä, kun söin tuossa vähän leipää. Niin tota. Ollut kuusitukkia. Kahto, että siinä on oikeat numerot. Tukkeessa oli äskettäni koneenmiehet sutanneet leimojan. Heti soittivat kameramitasta, että on joo, viiveääri on merkattu. Kahdet leimat. Minä ajattelin, että ei joku yksi leima ja se toinen leimahan on sutattu mustaksi. Että joo, niin on, niin, mutta kun se on. Siihen on leimasi. Leimenvehkellä kahteen kertaan laitettu, niin se on tuota. Silloin vaatii todistuksen, niin sehän piti soittaa sitten. Lähettävät todistukset, että siinä on virheellinen merkintä, niin tuota mehtäyhtiö. Tuo
Tuossa olikin yksi puoli, missä oli sitä kaksi merkkiä, niin pitää laittaa se tuota piiloon, että se ei ainakaan siihen kai tämä homma. Katsotaan minne se näyttää. Se on hyvä tässä normilla kokkeella, niin näkyy keskikoha ja se on 155 astetta, kun se niin kuin levittää. Tämä melko laajalta alueelta näyttää. Katsotaan mitä nyt tuli. No niin. Tulosta kuitti ja sitten nollataulukko. 150 kiloa oli heitto. Sillä ei tarvi hirveitä ruveta tekemään. Kuvaava on pari astetta, kun sitä oli pakkasta. Ei kyllä tunnu, että olisi pakka. Voisi luulla, että olisi lussan puolella. Raitis merituuli vielä hönki. Mikäpä tässä on ihmislapsen oleskella. Pääsiäisen mennessä kuulosti, että piti olla saari ajettu tyhjäksi. Onhan tässä vielä aika. Klassinen. Miten minä tuon saan tuosta puotettu? Ei se puttu tietenkään mitenkään, kun se on tuommoisessa haarassakin. Muuten kuin painelemalla ja kääntelemällä. En ala kyllä aukaisemaan enää kouraa tuon takia. Kuusikkoa, nämä on kyllä joutaa leikata tippaa. Joutaakin leikata tämmöset vanhat närreet pois, eipähän oo aiheuttamassa hiilen dioksideja. Missä se oli muuten? Tuollahan se oli tuo sotkettu puu. Minä, että minä en sitä vahingossa nosta kyytiä, mutta menee pitäältä ottaa, kun tämä sattu keskelle pinnaa taas yllättää mulla tuon laitteiston. Ui soota! Miten se pääsi siitä mukaan karkku? Tolovan nokkaa otti kiinni. Vähän oli semmonen niin sanotusti riistokouralli. Helvettikö ne on niin kuivia nämä? Asetun mitenkään, kun yrität painamalla vaan laitella. Kyllänkö minä ehdotan näitä perimmäisiä ottamaan? Tämä jää kyllä, ettei tuu semmoista keskeltä otettu. Annanpa kärryy siitä. Jaa, niin mullahan on jo tolopat eteessä. Tää
Täällä ei ole turhaan tarvinnut sahanappia painella motomiehellä tämmöisessä kuusikossa. Kaahet kasat on kuusimassaa täällä. Tai niinku havukuittua sitten pikku. Oliko kahta nippua, kun minä kävin tuossa kävelemässä. Ei kahta nippua tainnut olla tuota kuusi tukkia. Minä ajattelin, että se oli hätää niiden kuusitukkien kanssa siihen junalle, mutta eihän se ollut. Oli vaan sanottu mahdollisimman nopeasti. Eli se todennäköisesti tarkoittaa sitä, että ne seisoo ensi viikon niin vielä siinä. Ei oo mikään ihme. Ei oo mikään ihme. Vähän semmonen armeijameininki, että tuota, kiire oottaa. Mikä siellä natisee tuolla, vaikka minä eilettä rasvasin joka apa. Hyväksi pumppailin, niin mahat on lastattu tällä. Tämä jää kyllä oikeesti vähän niinkö. Ei oikeastaan niinkö mitenkään tämä auto, kun minä tähän vaan peruutin tähän pinon kuppeille, että minä yritin metästää tuota eränumeroa tuolta tietokoneelta. Sitten se kuulosti, että se työnjohtaja toimistolta lähettää sen. Niin. Pistin vaan pumpun päälle ja lähdin lastaa. Levetti, kun ne on tyveet samaan suuntaan. Tuo se on kyllä käsittämätöntä. Pinot on kyllä viimeisen päälle, mutta tuota, mikä on siistin näköys. Ei rösetä, mutta kun samo pää ajettu kaikki. Eikö se tuo ylettimen vissiin, tuo kuiva tuo ylettimen pinta, niin se nitisee tuohon liukupallaan vasta. Siksi se narisee vissiin. Kuulosti niin kippästi äsken, että kun puomisuorana vein tuota ylettintä sisään. On siellä kyllä liukupalat, kun ne vielä kahtoo eilettään, kun rasvasi. Olisiko tuonne sitten hiekkaa mennyt? Hiekkaa mennyt. Vähän naris. Perkelekä ei ole niin kunnon lumihankea, että uittas siellä tuota puomia vähän, että se kastus. Joskus joutunut silläänkin tekemään. Varsin joskus, kun noita poskipaloja on kiristänyt tuosta ylettimestä, sattunut, että jäänytkin vähän tiukemmalle, niin. Helvetti se joskus kitisee, narisee niin mahdollista. Pakko ollut tuota lumihangessa uitta puolta. Jos talavikeli on sattunut olemaan kesällä, sitä ei ole paljon mitään tehdä, jos ei turraata vähän, jotta salavaa siinä puteelista.
hoppa, käy mutkapuuhun, no mä tuun tuohon reuhun. Aina mulla on onnistunut se aamullisen kuorman kuittaaminen tuohon vaakalle, kun minähän virrat käytin pois. Minä en ollut muistanut painaa tuota tulosta kuittinappia, niin eihän se silloin pian tallessa sitä edellistä vaakaa. Lähti se meidän vieraileva tähti jäätikälle, kun se tuossa ihan menneen. Miten se näkyy tuolta sen näkyy josta puun välistä, kun johtaja äsken meni tuonne. Tai tuolla kun istui autossa, niin se johtaja silloin lähti ajamaan tuosta meidän johtaja. Näkyy kärryn persusta. Oli melko liukas tuo tosiaan tuolla mantereen puolella tuo mökkitie tuolla. Ei mitään pitää. Aivan ihan joka kurvissa niin eikö yritti suoraan mennä. Minä ripottelin tullessa niin koko lootikot tuota tyhjäksi. Molemmat laatikot. Ja päällikkö kans nyt aika kun se meni tuonne. Siinä on vielä, oi vittu, jotta takkuuhon. Mitä siihen piti laittaa, jotta tuohon autoon, niin se oli, piti tänään viiä tuota polovulle se auto. Sä tähän mä tyhjentelen, kun vähän enää tuota tarvin. Tuohon tielle, niin se saahan koko tie hiekkaan tuosta. Ei nyt ihan joka neljä senttiä tietenkään, mutta sillä, että ne pystyy huoletta kulkemaan. Joo, eikö se ollutkaan talouman päät vappaana siinä? Nyt on. Oikeastaan mä kourat. No niin, se on talouman nokas. No. Annaan sille, satana. Nyt se. Tehtaa hirveätä rajoita, kun se ei sitten tehtaalla purku onnistu. Muuten niin siinä on vähän mahtaa yksi mökki ja sähkölinja olla tuolla mökkitiellä vähän matalla. Tai näyttää, tai kun tullaan siihen, niin siinä yhdessä kohtaa se näyttää niin pirun matalalta. Suottaa se olla, että ei ole matala, niin matala, mitä se peilistä katsottuna näyttää. Niinkö ei mulla auto perkele oo vielä täydessä painaa. Nää aloitetaan vankkuria tuota täyttele.
Täällä on SCA tuota vehtämiesnäkki ole. Se on mukaan, kun saat rauhassa tulla tänne omalle, niin sanotusti omalle haaralle tekemään, niin se on ihan varma, että se joku tulee, joku ihan ulkoinen tekijä sitten. Tuo värkkää voi siinä vähän odottaa. Siinäpähän oottakko. No. Kyllä ihan ruosteessa tuo puomin alunen tuolta, kun suolapaskaa ollu ja nyt kuivunut. Varsinkin tulee hittaasti vettää sisään tuota puomia. Eikö se nyt tässä sisäimmässä? On kuiva esiin, kun siihen ei naarmuja jää eikä mitkä. No mä tosin päin. Onko minä muistanut painella edes vaakan nappiakaan milloin viimeksi? Kuule, kun he kitisee tuu. Tuolla oli nyt se saatana huono leima, niin pannaan tuo tuonne taaksepäin, niin se ei näe missään. Tuommoisen sutatun leiman takia se aamulla käsi mulla mittaa sillä tukkeen. Thank you.
kylläpä me vissiin on tullut paineltua aika lailla, 31 tonnia on noin 17 tonnin nippu on tuolla takana. Aika lailla samanlaista puuta. Mikä sitä pitää paikkaa? Onhan tuo ennen mennyt ja nyt ei mitään. Lentävä legendalaus. Tuonne reunalle vielä vähän se, jos laittaa, niin siinähän on. On varmaan mitään viihtyä. Siinähän se on. Auton pitää vielä 6 tonnia laittaa. No niin, kehän nyt kuvata tuossa. Ai joo, ohi noista ihmisistä. Kohta, että mitä pirroa tämä tälle vakkoille. No ei, näkipä ne tosi varmaan tuossa, kun näki, että jätkähän filmaa täällä. Ei kati, aata kun lähtee sitomaan tuon kuoron. On ne vähän tähyn näköön. Itte tähyn näköön. Joka paikka niin ruostes. Kun ei mikään vesipaska eikä mikään lennä, niin ei nuusku yhtään nuo ketti. Tässä käyttää tuolla hangessa. Luistus. Hankessa joo. Tämmöstä kuivaa kuusta vielä, niin vielä vähempi hui. Minä se tiedän, mikä se vielä huonommin hui. Rätit ja lumput. Rätit ja lumput huillaa vielä vähemmän. 2024 vuosia. Jotkut laittaa uusiin vehkeisiin vielä liinakiristi. Ja nyt se piti kaikki olla jo. Onko tämä nyt perkele, kun minä olin? Oho. Puoli tuntia yli, ollut 45 minuuttia. Tuolla kaikkea meni saakatessa. Thank you.
melkein vaihtaa eri kanavalle, ketkä täällä ajaa tässä saaressa. Kuiten ne pitää jollain lailla olla kuulolla tuossa. Ja sitten kun tämä koko ajan se kuuluu, niin mistä asti ne tulta? No tästä varmaan joku 50 kilometriä, kun ne kuuluu niitä paikan nimiä sanovan. Sieltä kuuluu sen verran ääni. Kannan vaan kiimaliimaa siitä vähän. Ei se nyt hirveen, eli tää 3 ja 3 on kärry, eli se on 300 se alipainoinen kärry, ja kyllä minä painelin ihan oikein. Tämä meni huonoksi, kun luohankeli aikaa ajoa, pakkohan se oli ajakko. Pääsiäisen mennessä, jos meinaa, että on tyhjä, niin se on ajettava, jos vaan auto liikkuu täällä. Niin ne on käytävä jokainen kalikka hakemassa. Tämä tuosta ottaa tuo laatonkin. Mikä täällä on kelekkaan? Minne se on hävinnyt? Perkele, että se kääpi hermoon tuo puhelin. Eikö se oli vissiin siinä äsken, että oli se mönkiä, niin vissiin sen kyyvissä oli tuo. Tuo henkilö. Siellä on tuolla, kun on hiihtoloma viikko nyt, niin näkyy tuota ihmisiä tuolla rannoilla olevan. Pilikkiä ja makkaraa paistelle. Oh,
Thank you.
No joo, siinäpä oli. Rauhallinen tuota kuusitukin purkuhomma. Tämmöisellä säällä viitti oikein rehki. Minnehän tuo juna lähti nyt tosta kääntästä vaihteen eri suuntaan. Heti jäätyy tänne, mitkä on vähän varjon puolella. Mennään kovaksi. Täällä on aivan. Enimmät tökkeet pois, kun kuitenkin pakkanen on yöllä. Tapa siitä. Miten se tämä kääntyy nyt outoon aseen? Siellä on oksa. Ei oo en. Junanlastajalla oli toive, että mahdollisimman suorat päät on kuulemma ahtaat ne vaunut, mihin ne on laitetaan. Yritetty tehdä sen mukaan. Mä tahtavan pirun riimaa tulla sitten, kun alkaa tekemään. Ei saanut olla 3 metriä korkea, sai olla pino. Minä olen 108. Sehän on. Sehän on oikean korku. Oli vissiin tarkoitettu, että tuossa kääntää, vaan en kyllä lähde tuon vesakkoon. Se on varmasti on jarrukellolta jostain ilmalle kuin on. Siinä mielessä hankalaa, että pitää perruttaa tuntuu.